Mut katsotaan, minkälaista aamurutiinit on. Monista asioista voi väitellä, mutta jos joku väittää, että aamurutiineilla ei ole merkitystä, niin se on joko tyhmä tai laiska. Okay. Joten tässä videossa mä käyn läpi, miten mä oon aloittanut mun oman päivän. Kato, siellä on 15 minuuttia eli huulisen bioenergetiksi. Nyt kannattaa tosi pöhinnältä. Ville veikkaisi tuohon videoaamurutiiniin, kuuluu kylmät suihkut. Voi olla. Viimeisen 6 kuukauden ajan. Ja mikä on mun mielestä paras tapa aloittaa päivä, jos haluaa oikeasti saavuttaa asioita. Koska oikeasti se, miten sä aloitat sun päivän, se vaikuttaa siihen koko loppuun päivään. Eli se aamu, se on aivan järjettömän tärkeä. Jos sä aloitat sun päivän, että sä näet jonkun paskan viestin kännykässä, se voi pilata sun koko päivän. Sä et välttämättä sen jälkeen saa sun mielentilaa oikeeksi. Joten kannattaa oikeesti nähdä vaivaa siihen päivän aloitukseen. Ja tämän videon jälkeen sä tiedät, miten mä teen tän. Ja sä voit ottaa tästä vinkkejä sun omaan aamurutiiniin tai vaikka kopioida tän koko rutiini. Ja ne kiinnostaa, mitä sieltä löytyy. Tiedätkö tämän äijän Gene? Gene? Kuka? Oliko tää joku Gene? Jaa. En tiedä Gene-äijää. Jos tästä ei ole jollain Google Doc-kalenterin voimalla. En mä tiedä. Ihan ok, jos se toimii, mutta joo, me menee vähän pitkälle ehkä, niin kuin tämän jutut kyllä selkeästi. Mutta toi, että aamu alkaa paskalla viestillä tai muuta, niin siis ihan legittinen jopa, mutta voisin täydentää ehkä silleen, että tosiaan ei kannata välttämättä Twitteriä tai jotain muuta tämmöistä selata aamulla tai yöllä ennen kuin menee nukkumaan, koska siis varsinkin yöllä siellä on joku taas joku keskustelu, joka on tosi rasauttelevaa, niin sitten se kyllä tulee sun uniin. Ja sama juttu aamulla, että jos sä aloitat aamun rasauttelemalla itsesi, niin sekä ei välttämättä oikeasti hyvä asia. Mutta sanotaan, että se on ehkä näin ennen nukkumaan menoa paljon huonompi asia, mutta se riippuu, miten sä suhtaudut ylipäätänsä johonkin tämmöisiin sosiaalisiin medioihin. Tämä on hirveästi ihmiset kiinni, mitä sun aamu vaikuttaa loppupäivään. Se on, sitten on tietenkin tiettyjä asioita, mitä voi miettiä aamuun. Että kyllä just joku meditointi, jooga, liikunta, niin kyllä se laittaa sun ihan hyvin käyntiin sitä päivää varten. Mutta mä ehkä mieluummin miettisin se sillä, että miten sä ylläpidät sitä päivittäistä rutiinia. Eli siis se, että päivittäisen rutiiniin kuuluu semmosia vähän huoltohetkiä niin sanotusti, että sä oot vähän niin kuin auto, jota huoletaan välillä. Hyvä pöhinä analogia. Mutta se on just tapa mahdollisesti kovassakin stressin määrässä välttää se burnoutti. Että jos sulla on pitkin päivää semmosia ihan vaan yli 10 minuutin kävelyhetki ulkona tai jotain tämmöisiä, niin se pitää sitä energiatasoa kyllä sillä, että sä kestät sen grindaustason. Ja sit se, että sä syöt pitkin päivää, että sulla ei missään vaiheessa nälkä. Ja tietenkin, ja just senkin takia, koska jos syö hirveän isoja annoksia harvoja, niin ne hirveän isot annokset tekee semmoisen ruokaväsymyksen aika vahvasti ja vie sun energiatasoja tosi hyvin. Tuntuu, että täällä tyypillä joku MT-ongelma kyllä, sen jutut on sitä luokkaa, että ihan kuin jotain psykoosia tai muuta. En mä ehkä menisi psykoosilinjalle tämän kanssa. Että ei voida tietää eikä välttämättä tarkoita sitä. Että tämmönen voi olla, toki siis, se voi olla siis semmoinen asia, että on joku epävarmuus itsetunnasta justiin sieltä paikkaa tämmöisellä hirveällä grindaamisella, niin se voi olla. Me voidaan toki vaan spekuloida, koska ei me voida tietää oikeasti ollenkaan. Toki tämä sanoo aikaisemmin siinä videolla, että silloin oli se tosi vahva masentuneisuus ja ahdistuneisuus sen työn lopussa siinä puhelinmyynnissä. Niin voi kyllä päätellä, että varmaan se ahdistuneisuus ei ole ehkä mahdollisesti mennyt pois. Just sen, mä vaan nyt tosi vahvasti spekuloin huomioarvosta siis, että ei voi oikeasti tietää, mutta se täyttää koko päivän jatkuvasti tekemisellä, niin voisi viitata siihen, että sitä jotenkin pakenee sitä ahdistuneisuutta, tietyllä tavalla semmoinen vahva pyrkimys kontrolloida kaikkea. Et yleensä ahdistus on semmoista, että sä haluat kontrolloida asioita. Tai se liittyy huoleen tulevaisuuteen. Että esimerkiksi sosiaalinen ahdistus on sitä, että sä et tiedä, mitä sä suoriudut sosiaalisessa tilanteessa, ja sä ylipäätänsä ajattelet, että mitä suoriudut sosiaalisessa tilanteessa, niin se on aika vahvasti se sosiaalinen ahdistus siinä, mikä sitten herää. Ja sillä on jotain videot, missä jutut on ihan täysin harhaisia, ja siis aika vahvasti harhaisia. Ja mutta siis psykoosi ja harhaisuus on sillään eri asioita, että just tämmöinen harhainen itsetunto tai megalomaanisuus, niin ei välttämättä millään tavalla viittaa psykoosiin. Tai se toki voi, mutta ei välttämättä tarkoita.
Ja tota, toki mä en voitakaan voi tarkemmin kommentoida psykoosia, koska mä en mikään psykologi tai ammattilainen siinä arvioimakseni tarkemmin psykoosin ulottuvuuksia. Mutta sen mä tiedän kyllä, että meillä kaikilla on jonkun asteista harhaisuutta. Että tota, justiinsa Marjana Lindeman kirjoitti todennäköisiä harhoja. Olen muistaakseni se kirjoitus, niin kirjoitti just siis siitä, että psykologisessa tutkimuksessa, ja tämä on itse asiassa jo vähän vanhempaa tietoa, mutta käsittääkseni ei ole kumattu, mutta just se, että masentuneilla ihmisillä saattaa olla ylikorostuneisuutta nähdä asiat liian realistisesti tai negatiivisesti. Ja tota, ikään kuin terveillä, mielellä tai terveillä ihmisillä on tapana nähdä asiat jopa vähän liian ruusuisesti, joka on ihan hyvä asia siinä mielessä. Se, että sulla on vähän epärealistista toiveikkuutta, niin on oikeastaan ihan tervettä, kunhan se ei mene liian pitkälle siis. Onko lääkis overrated? Riippuu siitä, että mikä on sun tavoite. Jos sä haluat olla lääkäri, niin en tiedä, onko se overrated sillä. Mutta sillä tavalla, että mä haluan vaan rahaa, niin silloin joo. Et mun vahva elämän filosofinen näkemys on siis se, että ihmiset voi oikeasti vaan menestyä asiasta, mitä ne haluaa tehdä. Vähemmentääkö se elämän filosofinen? Mun mielestä ehkä vaihdeltuu todelliseen maailmaan. Et jos sä satut tykkäämään asiasta, missä ei saa paljon rahaa, niin sitten mä melkein vaan sanoisin, että no tough shit for you tyylisesti pöhinä kieltä käyttäen. No varmasti jos kelaat, että haluat vaan rahaa, koska joudut olemaan ihan täys korporaatti. Niin no, en mä tiedä, jos jonkun motivaatio on vaan saada rahaa, niin en mä tiedä, riippuu mikä taitosetti on ja muuta. Et, tota, mut, no. Jos on vaikka tosi sosiopaattinen ihminen, niin kyllä mä varmaan sitten menisin vaan ihankin tota yritysmaailmaan. Siellä kyllä pärjää sosiopaattisella asenteella tosi hyvin. Että myyjä on esimerkiksi aika hyvä. Että jos sä pystyt kokemaan mitään empatiaa ihmisiä kohtaan, niin se, että sä manipuloit ihmisiä, aika hyvä startti rahan keräämisellä. Että joo. Mutta niin siis se, että jos on joku asia, mitä sä haluat tehdä, niin sun on tosi helppo motivoitua sen tekemistä. Sun on helppo motivoitua jonkun tekemisestä, sun on tosi helppo olla hyvä siinä, jolloin sä oot hyvä siinä. Tosi mahtava juttu, eikö niin? Joten lähdetään liikkeelle. Mutta ennen kuin mä lähden tää mun aamurutiinilistaa, mitä mä teen, niin mä haluan näyttää tän. Tämä on eka asia, minkä mä näen aamulla. Mä en näe negatiivisia paskauutisia, en negatiivisia tekstiviestejä, mitään semmoista. Mä näen tämän. Ja mitä mä näen? Tämä on se elämäntyyli, minkä mä haluan saavuttaa. Niitä asioita, mitä mä haluan mun elämääni. Tämä ei välttämättä puhuttele sua millään tavalla, mutta tämä muistuttaa mua joka aamu niistä asioista, mitä mä haluan, miksi mä teen tätä. Ja se luo sen tietynlaisen vision, että sä pystyt alkaa nämä asiat, sä visualisoit näitä, vaikka sä et näkiskään tätä kuvaa, koska sä oot joka aamu nähnyt tänne. Sitten kun sä pystyt visualisoimaan näitä asioita vaikeina aikoina, se tuo sen kaiken eron. Silloin sä erotut kaikista muista, kun sä pystyt vaikeina aikoina muistamaan sen, miksi sä teet, mitä sä teet. Nähti joku Amiksen kalenteri ja mä haluan joka päivä päästä Lapiomaan seteleitä. Ja mä en tiedä, mitä helvettiä tää on. Niin kuin, sales summary, order product sales units. Nyt on kyllä tosi kuuden energy level skamaa. Tää on varmaan Conor McGregor. Totta kai vähän pukeisia naisia. Äijä! Äijä! Mä en tiedä, mitä tää on. Mä varmaan joku tropiikkihomma. Täälläkin jotain tropiikkihommaa. Oo, yksityisjätti. Oh, ai vittu, toi on vahvaa kringaa. Kapitalisminatiivi. Tää kissailla jotenkin sovissa, joka on inhimillinen ikkuna. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Mä jotenkin miettisin, että tää on joku tämmönen, että tyyli olen kuin petoeläin, mutta tota, tää on vähän omituinen petoeläin kyllä. Ehkä se on, voi olla, että sä haluu pajaa kissaa. Se on kyllä ihan söpöä, jos on näin. Mutta tota. Ja siis ei siinä mitään, siis jos tää oikeesti motivoi sua tai saa sulle paremman fiiliksen, niin joo okei. Okay. Mut mä nyt vähän vaan kringataan, siis tää on tosi
En mä tiedä. Mitä nyt oikein edes kuvailee? Mike Tyson ainakin omista tiikereä. Niin, mutta itse asiassa omista. Se mun mielestä, Mike Tyson, eikö se ole vieläkin vegaani? Mulla onko tämmönen muistikuva. Jotain vasen alanurkkaa. Tätä mä en tiedä, mutta tää on mun mielestä Conor McGregor, se vapaattelija. On siellä hyviäkin juttuja, naiset, kissa, taimaa, joku Bali, Espanja. Mä en voi uskoa, että toi tyyppi on tosissaan. Joo. Tää on kyllä just semmonen, että tästä kyllä meitä aika varmasti jotain tosissaan, mutta siis voi olla vähän vaikea, jos katsoa se ekan kerran. Eikö niin, vasen ylennukka. Hyvä jo. Tai joo, Spotify. Mä en tiedä, miksi mä jotenkin ajattelin vasen alan nurkka. Mut joo, voi olla, että se on se räppäriura tosiaan. Vegaanit on hinttareita ja perussuomalaisten äänistäjä. Jota on aika lailla tää perussuomalaisten asenne tähän asiaan. Se on kyllä ihan mielenkiintoista siis siinä mielessä, että toi maskuliinisuus on niin vahvasti yhdistetty. Ja sit just se, että vegaanisuus myös saa tämmösiä niin kuin homofobisia tapoja suhtautua siihen, niin se on kyllä, tai no, mun mielestä sillä ei aika selkeätä, mutta mielenkiintoista samaan aikaan, että aina menee sillä tavalla niihin vahvoihin maskuliinisuuskuvioihin aina, ja joku vegaanisuus on laukkaus just jollain niin kuin tunteellisella tasolla, koska se jotenkin vähentää miehuutta, en tiedä. Mitä noissa kansioissa lukee? Adobe Acrobat, Jim Wader, urheilu, työsopimus, värikuitti maksusta, Perfect Product BL, GIFs leikatut, Google Drive. Sitten on joku Chrome, mä en tiedä, onko toi niinku varmaan linkki. 2020 PTP Challenge, varmaan, ja sitten tuossa pisteet varmaan lukee Challengeen. Mut joo. Tämä voisi olla semmoinen aika epärealistinen standardi kyllä. Et tässä nyt ensinnäkin puhutaan siitä, että on kehon rasvaprosenttia tai varmaan 5% luokkaa. Et se ei ole ihan semmoinen, mihin mennään helposti ilmaisten raideja. Ja siis just tämmöinen vatsalihasta ja lihasta selkeä näkyvyys, niin kyllä se on aika vahvasti rasvaprosentista sinällään lihaksien koosta. Toki nyt jos on ihan hirveän massiiviset lihakset, niin joo, totta kai se näkyy vähän enemmän kuin tosi pienet lihakset, mutta siis esimerkiksi vatsalihaksetkin näkyy tosi hyvin ihmisille, jotka on erityisesti treenattu, ja siinä on tosi pieni rasvaprosentti. Mutta siis kun mennään yhden numeron rasvaprosenttilukuihin, niin se on aika hankalaa elämää monella tavalla. Että sen ylläpitäminen ja siis myös mahdollisesti kaikki muutkin asiat. Kuten voitte kuvitella, niin jos on rasvaprosentti tosi pieni, niin esimerkiksi teillä ei ole kauhean paljon kykyä nähdä nälkää esimerkiksi. Toki keho saa myös pilkkoa siis lihaksiakin ravinnoksi, mutta päämääräisesti pyrkii käyttämään kyllä rasvaa ravinnoksi. Mut joo. Niillä kaikki, jotka on niitä sit salityyppejä, niin tämä ei ole tosiaan, tämä ei kannata olla teidän tavoite. Plus myös toki sekin, että just toi kuinka paljon lihaskiloakin voi kuukaudessa saada, niin se ei ole ihan massiivinen luku, voin sen kertoa. Se on niin voimakas asia. Ja mä en näitä jokaista kuvaa ala käymään läpi. Nämä on vähän vanhoja. Näitä pitäisi päivittää, koska tällä hetkellä mä tiedän jo, miten mä saavutan kaikki näistä asioista. Aha. Nämä on liian pieniä. Sä haluut aina sen verran isoja, että sä et vielä ihan täysin tiedä, miten sä saavutat ne. Että se pakottaa sut laajentamaan sun ajattelutapaa. Se pakottaa sut epämukavuusalueelle. Ihan koska totuus on se, että jos sä asetat vaikka tavoitteet saavuttaa 100 000 dollarin kuukausimyynnit Amazonissa, niin et sä silloin tuu saavuttaa 1 000 000 dollarin kuukausimyyntiä Amazonissa. Se on fakta. Et sä tuu ikinä saavuttaa mitään enempää kuin mihin sä asetat sun tavoitteet, joten aina aseta vähän isommat tavoitteet kuin mihin sä et uskot pystyväs. Ja miksi ihmiset, kun miettii, miksi on Conor McGregor, niin Conor McGregor on mulle aivan järjetön inspiraatio. Se kuvastaa mulle sitä, että kaikki on mahdollista, kun sä vaan uskot ittees, oot valmis tekemään töitä joka päivä.
ja jatkat sitä tekemistä niin kauan, kunnes sä saat ne asiat. Mut lähdetään mun aamurutiiniin. Okei. Joo. Tuo on kyllä pahalta, että teidän unelmana on näinkin päivänä lentää omalla yksityiskoneella. Ja on kyllä monellakin tavalla silleen, että okei. Mä en kyllä tiedä, mitä se nyt Conor McGregorissa erityisesti arvostaa, mutta toivottavasti niitä parempia puolia Conor McGregorista. Esimerkiksi vaan se, että se on hyvä vapaa-ottelija, eikä ne muut asiat. No nyt on kyllä. Nyt on hyvät energiatasot. Wake up Kestens morning routine. 5 kysymystä, jotka kysyt aina herätessäsi, joka saa sinussa hyviä tunteita ja lue sen jälkeen ääneen itselläsi. Täytä joka aamu ennen salia. Mistä olet ylpeä itsessäsi? Mikä tekee sinut onnelliseksi? Mitä se saa sinut onnelliseksi iloiseksi? Mitä tunteita se herättää sinussa? Mistä olet innoissasi tällä hetkellä elämässäsi? Mistä olet kiitollinen elämässäsi? Millainen ihminen olet tänään? Jos tänään olisi mun viimeinen päivä, tekisinkö mä niitä asioita, joita on tekemässä? Nyt. Nyt on hienoa. Siis tämmönen, mä en tiedä, nyt puhutaan yleensä vain englanniksi journaling. Mä en tiedä, onko se nyt jo suomenkielistä termiä. Mut en mä tiedä, jos tämmöistä saa jotain, niin tämmönen voi kyllä olla ihan hyvä, mutta joku tämmönen, että tätä suoritetaan sillä, että ennen salia mä täytän nämä kysymykset. Siis päiväkirjan kirjoittaminen, ihan hyvä. Niin siis se on se, mitä mä hain sanoneen. Et joku semmoinen, että sä kirjoitat vaan mitä fiiliksiä sulla on, tai sä oikeasti vastaat semmoisiin kysymyksiin, mihin sä oot tyytyväinen tänään ja muuta, niin se voi kuulostaa tosi pöhinä meiningiltä muuta, mutta siis se voi oikeasti olla ihan hyvä homma. Ja siis mä voin kyllä sanoa, että mä itse teen kyllä sitä, että ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mä mietin, että mihin mä olin tänään tyytyväinen tyyliin. Että mä kyllä oikeasti teen sitä, että se on semmoista positiivista varmennusta. Siis ajattelee sillä tavalla ihan yksinkertaisesti, että jos sä vaikka täytät ajatu päässä negatiivisella ajatuksella, niin kun sä menet nukkumaan, niin kaikki nyt varmaan tajuu, että se vaikka vähän haittaa enemmän, kun sä mietit positiivisia asioita tyylisesti. Että kyllä se on juttu, mutta toki nämä on just semmoisia, että mikä se mielentila on. Ja kun mun mielentila on niin siis ollut nyt aika pitkään täysin masennusvapaa ja muuta, niin mä voin sillä tehdä, mutta jos sulla on masennus päällä, niin ei se ole sillä, että ajattele positiivisesti, tyyden kaikki muuttuu tyylisesti. Tällaisen ihmisen kanssa olisi aika raskasta olla, voi olla jo. 3 lisäkysymystäkin oli, vai liikko vaan huoneen aamu ja optiokysymyksiä, voi olla. Eli eka asia, mitä mä teen, kun mä oon nähnyt ton taustakuva. Mä laitan soimaan Jason Capitalin Fat I Live To -playlistin Spotifysta. Te voitte itse etsiä sen. Okei, ehkä mä jaksata kyllä. Se on tää. Mä laitan tän soimaan sen ajaksi, kun mä teen noita mun aamurutiineita. Niin se on joku soittolista vaan joo. Mä luulin, että se olisi ollut joku motivaatiopuhuja, joka puhui sitä, mä nostan itteni koko ajan ylös ja muuta. Arvostaa, että uskaltaa näyttää ulelmassa noin avoimesti. Joo, kyllä. Kyllä tässä ainakaan avoimuutta on jonkun verran. Aika valikoitu avoimuutta, mutta joo. Se on järjettömän hyvä soittolista, ainakin mulle. Jokaisella on eri musiikkimaku, mutta mut se saa oikeaan mielentilaa. Ja se auttaa mua pääseen kiinni siihen päivään. Ja sen jälkeen mä alan täyttää mun 10 tavoitteen listaa. Eli mä näytän teille, miten mä teen tän. Tässä on mun aidot tavoitteet, miten mä tän tällä hetkellä täytän. Ja sä voit ottaa tästä ideoita sun omiin tavoitteisiin. Asennut 10 omaa tuotetta. Myyn tuotteitani jokaiselle vitun markkina-alueella. Autan ihmisiä saavuttamaan heidän unelma-elämänsä. Okei. Olen tehnyt mun ekan miljoonan. Ajan Ferrari 812 autolla. Mulla on maailman paras tyttö, joka tukee mua. Mua matkalla.
kohti unelmiani. Olen vapaa tekemään mitä ikinä haluan, milloin haluan, missä haluan, kenen kanssa haluan. Ja mitä tarkemmin sä pystyt kuvailemaan niitä sun tavoitteita, sen parempi. Mulla on oma rakas bengalikissa. Asun omassa palatsissa. Palatsissani meren äärellä perheeni kanssa. Olen auttanut miljoonaa ihmistä vaihtamaan Rat Race Lifein, nyt on pähin, Laptop Lifestyle. Ja sitten kun ne jotenkin tulee niin surullinen fiilis, kun katsoo ton tyypin juttuja. Jotenkin niin deluded chattiin. Ja siis mullekin tulee tosi surullinen fiilis, koska mulla on itse vähän sama, että mulla oikeasti fiilis, tää ei ole mitenkään erityisen huono ihminen, mutta tää on oikeasti, tää on ehkä semmonen, mitä mä oikeastaan tää video toimii ja tää striimi aika hyvänä esimerkkinä, siis että tää on oikeasti semmonen mitä tämmöset motivaatiopuhujat muut ikään kuin syövyttää ihmisten aivoja. Tämä tyyppi on mun mielestä hukassa just niiden tyyppien takia. Että on ehkä se vastuu, mikä pitäisi olla näillä ihmisillä, jotka toimii motivaatiopuhujina. Että se oikeasti just eksyttää ihmisiä tosi vahvasti. Vittu, mulla ei läppäriä. Ja mä otan jatkaa vähän sekaisin, mutta onko tässä mitään järkeä. En mä tiedä, onko tämä mitenkään sekaisin tai muuta. Siis niin kuten sanottua, niin mun mielestä tässä on vain, että eksyksissä oleminen ja muuta. Että on jotenkin tosi epävarma itsestä ja muuta ja mahdollisesti jotain huonoja kokemuksia elämässään tai mitä tahansa. Ja, no niin kuin tämä sanoikin, tämä se sanoi yhdellä videolla, että siis se oli siellä puhelinmyynnissä ja siitä oli varmaan niin kuin kusetettu just jotain niin kuin sillä, että siellä oli kusetettu, että mihin se voi edetä ja niin edespäin. Ja sitten se masentui ja sai niitä paniikkikohtauksia ja sitten se näki sen mainoksen Instagramissa, miettii, että se on varmaan kusetus, mutta sitten se oli silleen, että no mitä jos ei mulla mitään muut vaihtoehtoa ja sitten päätyi siihen, että kyllä tässä niin mun mielestä on vaan selkeä jatkuma semmoista ikään kuin huonoja vaikutuksia, mitä on saanut. Ja tosiaan edelleenkään mä en tiedä, kun tämä tyyppi näyttää siltä, että tämä voi olla 25 tai 18-vuotias, niin mä en oikeasti sano, että näyttää molempia samaan aikaan tyyliin, niin en sitten tiedä, mutta siis mun mielestä tämä on ehkä surullinen sille, että tämä muistuttaa just siitä, että ei varmasti ole ainoa. Tämä nyt tulee esille näissä YouTube-videoissa ja muissa. Se on samoja vipoja, että tässä on enemmänkin vaikutuksen uhrikuseessa. Joo. Jotenkin ajattelin, että on enemmän NS-kulttiintunut kuin MT-ongelmainen. Niin, tai, niin no, siis ainakin voidaan nyt sanoa, että kulttiintunut ikään kuin, mutta tosiaan just kun ei oikein voi koskaan tietää siis, että mitä jonkun pangan sisällä liikkuu ja just nimenomaan diagnosoida tällä internetin välityksellä. Kattonut liikaa Jalliksen motivideoit, puhetapakin sama. No varmaan sitäkin, en tiedä, puhetapa, varmasti toi Eliot Hulse on varmasti semmoinen, joka on varmasti vaikuttanut, mutta joo. Ei todellakaan ole aina törmännyt tällaisia tyyppejä aikaisemminkin tietyissä piireissä, aika yleistäkin. Joo, ja siis sekin, että tosiaan voi nyt tarkentaa, että mä nauran aika paljon näille jutuilleen tällä henkilöllä, koska on oikeasti tulee vaan surullinen fiilis näistä asioista, mutta just sen takia mun mielestä näille on tärkeä nauraa, koska ne voi just tuoda esille muille just sen, että kuinka naurattavia nämä on, ja varsinkin ehkä mahdollisesti Aleksille. Mä toki tiedän, että varmasti jos Aleksi ei vaiskata tätä videota mahdollisesti YouTubessa myöhemmin, niin mä tiedän, että tämä kaikki, mitä mä teen, vaikuttaa tosi vahvasti heittaamiselta ja muuta, mutta ihan rehellisesti toivoisin, että pääsit näistä vaikutteista pois. Mä haluaisin, että sä olisit oikeasti elää sun elämää niin sanotusti. Että ei tässä ole mitään vikaa, että sä jotenkin yrität miettiä elämänhallintaa, tiettyjä asioita ja muuta, mutta oikeasti
Se ei ole niin, että kaikki saa miljoonansa, jos ne vaan niin kuin tekee tiettyjä asioita, ja kyse on vaan niin kuin siitä, että haluatko olla rikas vai ei, tyylisesti, että sori. Yhteiskunta on tämmöinen, maailma on vähän tämmöinen ikävä paikka mahdollisesti, että kaikkea voi yrittää, mutta se ei välttämättä tarkoita mitään. Että tota joo. Mites tää tyyppi eroaa kyllä sellaista perus full HD-pöhinä tyypistä? Pikkasen joo. Siis ehkä silläänkin, että semmoista full HD-pöhinä tyypit. No jos miettii varsinkin niitä motivaatiopuhuja, ne on yleensä kyllä aika kyynisiä, että ne tietää huijaavansa ihmisiä tyylisesti. Ja kun tuolla fiilistä ei kaikki ole ihan ok MT-puolella. Kuten sanottu, ei voi tietää. Että tota, fiilistä voi toki tulla, mutta niin. Se ei voi tietää. Sen takia mä niinku spekuloin, ellei sitten toki erikseen joku mainitse suoraan videolla, että on. Ja, tai sen ei, paremmin sanottuna, en näe sille hirveästi arvoa sillä spekuloinnilla siinä mielessä. Tavoitteet on siinä. Sitten mä luen ne ääneen. Elikkä mä oon lanseerannut 10 omaa tuotetta, myyn tuotteitani jokaisella vitun markkina-alueella, autan ihmisiä saavuttaa heidän unelmaelämänsä, oon tehnyt mun ekan miljoonan, aja Ferrari 812 autolla, mulla on maailman paras tyttöystävä, joka tukee mua matkalla kohti unelmiani. Mä oon vapaa tekemään mitä ikinä mä haluun, milloin mä haluun, missä mä haluun, kenen kanssa mä haluun. Mulla on oma rakas bengalikissa. Mä asun omassa palatsissani meren äärellä perheeni kanssa. Mä oon auttanut miljoonaa ihmistä vaihtaa rat race lifein laptop lifestyliin. Ja ne sanotaan semmosella vitun äänensävyllä, että sä vittu uskot niihin ja niin, että koko muu maailma uskoo niihin. Ja sen jälkeen jatketaan. Se ei ollut vielä siinä. Sitten mä meen uuteen vasta aamurutiinikysymyksiin. Eli niin ne, ja toistakin huomaa, kun mä täytin sen, niin sekin muutti mun koko mielentilan. Nyt mä oon varmaan ihan erilainen kuin silloin, kun mä aloitin tämän videon. Sen jälkeen mä lähden vastaamaan mun aamurutiinikysymyksiin, jotka löytyy täältä. Tässä on 8 kysymystä, johon mä vastaan joka vitun aamu. Rat race life, laptop life, kyllä. Mistä oot ylpeä itsestäsi? Olemassa ihmistä, joka vetäisi kovempaa kuin mä. Mm-hmm. Saan joka päivä herätä ja herätä jahtaamaan unelmiani ja tehdä niistä totta. Vittua. Me ei tarvi tehdä mitä muut haluaa mun tekevän, vaan saan tehdä mitä mä haluan tehdä. Nice. Ja kun tässä herättää sinussa, niin kirjoittaa voimaa, vapautta, määrätietoisuutta, energiaa, päättäväisyyttä, uskoa, röyhkeyttä. Nyt joutuu miettimään, mitähän muita tunteita se herättää. Ei näköjään mitään, mutta itse asiassa tästä tuli mieleen, että nämä ei ole tunteita, että siis toki nyt ymmärrät, että kun vähän kirjoittaa näitä, mutta itse asiassa jotenkin silleen vaan kuvaavaa, että siis tässä on voimaa, vapautta, määritietoista, energiaa, päättäväistä, uskoa, röyhkeyttä. Mikään näistä itse asiassa ei ole tunne. Ja tämä ehkä liittyy siis semmoiseen kykyyn ymmärtää omia tunnetiloja, siis tyyliin surullisuus on tunne, vihaisuus on tunne. Se, että sua vituttaa, ei sinällä ole tunne, siis ne on pieniä nyanssieroja myös, mutta määrätietoisuus ei ole tunne. Niin tota, jos on vaikea tuntea tunteita itsensä sisällä, niin siinä voi olla mahdollista. Mä puhun nyt yleisöltä, mä en puhu tästä henkilöstä, en halua spekuloida, mutta siis jonkunnäköistä vahvaa suppressointia esimerkiksi omissa tunnejutuissa, tai sitten just se, että ei mahdollisesti oikeasti ole koskaan tottunut miettimään, mitä tuntee. Eli en mä tiedä nyt, sanoiko sitä tunneälyksi vai miksi sitä nyt sitten sanoo, mutta siis semmoinenkin voi olla hyvä, hyödyllinen asia miettiä, että mitä tuntee eri hetkinä. Huomata siitä,
Huomaa, ettei Full HD-närkiin katsoa näppää, mistä ne on kirjoittaa. Niin, voi olla, että se laittaa jossain vasta tavoitteeksi, että se pystyisi tekemään näin. Sitä oot innoissasi tällä hetkellä elämässäsi. Nyt pitää miettiä vaan. Sain juuri Facebook ja jaotettiin pois Facebook minus blown valmiiksi. Ja se on vitun hyvä. Noni. Mistä olet kiitollinen elämässäsi vastaan? Seuraavaksi. Olen terve ja mulla on kaikki tarvittava saavuttaakseni kaiken, mitä haluan. Tämä, mistä olet kiitollinen elämässäsi, niin olen terve, voi olla hyvä toteamus, mutta se, että mulla on kaikki tarvittava saavuttaakseni kaiken, mitä haluan, eli se ei periaatteessa ole kiitollinen, että se on vaan silleen, että no niin, pitää vaan puskea eteenpäin. Tämä liittyy siihen, että ei pystyisi hyväksyä semmoista, että asiat on, mitä ne on tyylisesti. Että semmoinen voi lisää aika vahvasti kyllä neuroottisuutta ja ahdistuneisuutta silleen, että pitää puskea nämä, pitää kontrolloida nämä. Ahdistavaa. Tämä on tärkeä. Millainen ihminen tämä? Tämä teen englanniksi, koska englanninkieliset sanat toimii tässä paremmin. Haistatus laser focused. Dedicated over delivering hard working bad motherfucker. Motherfucking beast. Mutta kyllä itse asiassa todella good energy levels kamaa. Ja tämä viimeinen kysymys. Tämä on niin oleellinen. No niin. Ja ennen tätä, niin kuin edellisenä iltana, sä suunnittelet sun päivän, joten sä jo tiedät tässä kohtaa, mitä sun päivä pitää sisällään. Se on kans niin tärkeä, että sä et halua käyttää sun aamua. Aamulla sä oot kaikista luovimmilla, silloin sä pystyt tekemään vaikka mitä. Joten suunnittele sun päivä aina edellisenä päivänä, edellisenä iltana, niin että sä voit lähteä heti aamulla jahtaa niitä asioita. Ja tärkein neuvo, yksi tärkeimmistä asioista, minkä mä oon oppinut, ajota ne tehtävät, mitkä vaatii kaikkein eniten luovuutta heti aamuun, koska silloin sä oikeasti oot luovimmilla. Sä voit kaikki tiedon etsimiset, kaikki semmoiset turhanpäiväiset sijoittaa jonnekin iltapäivää, mutta aamu, varaa aamu kaikille luomiselle, just tämmöisille videoille, suunnitteluille, ideoinnille, kaikille semmoittille, joka vaatii luovuutta. Tässä mä käsittää sanoisin, että no en mä tiedä, jos oikeasti on sillä, että luovuus on aamulla korkeimmillaan, mutta tiedon etsiminen ja opiskeluminen just pitäisi oikeastaan jättää nimenomaan aamulla eikä illalla. Ei siis tarkoita, etteikö voisi opiskella illalla, mutta tähän perustuu ihan niin kuin tiettyjä asioita siis siitäkin, että ihmisellä on siis, mä nyt muista oliko se adenosiini, mutta ihmisellä on adenosiinitasot matalalla aamulla ja sitten lähtee kertymään koko ajan. Ja sitten ne on isoimmat just yöllä ennen kuin mennessä nukkumaan ja se siis aivojen tehtävä on puhdistaa. Ja älkää kysykö mitä tarkemmin neurokemiallisesti ja muuta, mutta siis tämä vaan liittyy siis siihen, että sun aivot toimii kaikista optimaalisimmin opettelemisen suhteen, kun ne tasat on pienet, eli aamuisin siis. Ei tarkoita, etteikö tosiaan voisi iltaisinkin oppia, mutta tämä on myös siis se, että minkä takia justiinsa voi jäädä kaikista parhaiten päähän asioita aamulla. High adenosine levels, kyllä. Se oli adenosiini. Siinä oli jotain, ja älkää ottako tätä tarkasti, mitä sanon, kun mä puhun ulkomuistista. Sanotaan vaan näin, että sun aivokemia on aamulla paremmin kuin illalla, koska mä muistan, että siinä oli jotain muutakin tuotetta liittyen siihen, että se oli joku tuote, mitä aivot tuottaa pitkin päivää. Ja nyt mä muistan, että siinä oli adenosiinin lisäksi joku toinenkin. Mutta joo, tosiaan kannattaa vaattaa näin, että aivokemia on parempi aamulla kuin yöllä tämä niin kuin homman selitys. Se muista ATP ja adenosiini, nämä kaksi asiaa. Google tossia, no me ei jaksa googlettaa ihan sama. Te voitte googlettaa, googlettakaa te. Itse asiassa ottakaa kotiläksyä, selvittäkää ATP ja adenosiinitasot aivoissa ja unen merkitys ja oppimisen
kannalta. Niin, se on käitä. Mutta toinen on myös sit se toki, että aamulla sun aivot ei hirveän paljon rullaile asioita. Että kyllä siinä mielessä aika luovuuden kannalta joo voisi toimia. Siis sillä, että jos mietitään, että päivän mittaan teillähän kertyy mahdollisesti kaikkia stressitekijöitä. Siis sillä, että tyyliin joku teidän kaveri sanoo, että vittu sä oot paska ihminen tai mitä tahansa tapahtuu. Siis sillä, jotka sitten päivän mittaan tulee ja sitten alkaa pyörimään enemmän ja enemmän päässä sitten, mitä myöhemmäksi ajat menee. Myöhemmäksi aika menee siis. Niin tota sitten aamulla kun just herää, kuten tiedät, että pää on sinällään aika tyhjä, siis tietyssä mielessä, niin se voi olla mahdollisesti niin, mutta toisaalta ainakin mulla on sillä, että ei mun luovuus kyllä nimenomaan koskaan toimi aamuisin, just sen takia, kun mun pää on tyhjä, että mun luovuus kyllä toimii parhaiten iltaan mennessä. ATP, adenno, siini, trifosfaatti, en tiedä mitä liittyy aivan, mutta ainakin se on ollut liikunnassa energian vapauttamisen kannalta tärkeä järjestelmä tai jotain. Siis toi liittyy kyllä jotenkin kyllä siihen, että solutasolla on jotain tämmöistä niin kuin just energian vapauttamiseen liittyvä homma. Ja se liittyy myös aivojen toimintaan. Joo, mä en ole neurobiologi, niin älkää mua katso. Tämä on asia, mitä mä olen kuullut psykiatrin sanoa, tai tämmöisen, joka tietää näistä asioista, psykiatrin sanoman näistä. Ja sitten mä kävin katsoa netistä, että se oli ihan leikitti asia, että näin on. Että tämä on yksi aivojen rooli. Muunkin lisäksi siis, just puhdistaa niitä tasoja sieltä. Mulla muistikuva kyllä, että se oli jotenkin niin, että se on tosiaan sivutuote, mikä tulee, ja sitten se päivän mittaan muuttuu korkeammiksi tasoiksi, ja sitten justiinsa nukkuessa, niin se just poistaa sitä sivutuotetta sieltä aivoista, jonka takia sitä aamuista sivutuotetta on vähintä. Mitä voi olla luovimmilla aamulla, jos ei omaa luovuutta ollenkaan? No, luovuus on kyllä aika sille, se on kyllä aika monimutkainen, se sitä, siihen liittyy omiahan kokonaistutkimusalaa, jos tutkitaan luovuutta. Se ei ole mikään kauhean simppeli asia, että mitä luovuus loppujen lopuksi oikeasti on ja miten se toimii meillä. Luovuus on kyllä siis sellainen asia, jota kyllä saa kaikista ihmisistä ulos, ja siinä on erilaisia tekniikkoja niin kuin luovuuden kehittämisellä. Hyvä esimerkki on tämä aivoriihi tai brainstormaus, se, että porukka niin kuin on ryhmässä ja heittelee vain jotain ideoita, ja ei mitenkään millään tavalla tuomitse niitä ideoita, että vaan heittelee erilaisia ideoita, niin se on esimerkki semmoista, että luodaan luovuustilanne. Ja sen on huomattu auttavan tosi paljon, ja en tiedä, jos olette koskaan tehnyt hyvää kunnon pöhinä brainstormausta, niin kyllä te tiedätte, että se oikeasti toimii. Siinä tulee tosi paljon erilaisia ideoita, mitä ei olisi muuten ehkä tullut mieleenkään. Psykedeelit tosiaan. No, voi sieltäkin ehkä hakea sitä inspiraatiota. Se on kyllä huumausaine tästä perussuomalaisten kannattaa, ettei tykkää. No, se kyllä. Joo. Vähän pitkä tangentti taas, mutta siitähän te nautitte. Niin ja sitten sekin, että toki mä nyt veikkaan, että mulla ADHD ehkä tarjoaa sitten semmoisia tiettyjä juttuja justiinsa tämmöiseen luovuuteen, koska aivot on muutenkin silleen koko ajan ympäri mestoja, niin ideoita kyllä tuntuu mun mielestä yleensä tullut mun päähän koko ajan. Että se voisi olla ehkä eri asiasta, jos ei ole ADHD, tai sen takia mun ehkä voi olla vähän vaikea myöskin tarkemmin kommentoida sitä luovuusasiaa semmoisen kannalta, jolla ei ole ADHDta. Niin. Mutta kyllä vitussa. Ja sitten nääkin luetaan ääneen. Hetkinen, jos tänään olisi mun viimeinen päivä, tekisin mä niitä asioita, joita on tekemässä. Kyllä vitussa. Okei, nää on tyhjentävä vastaus. Kaikki luetaan ääneen, koska mä en enää välttämättä luo joka kerta ääneen, koska mä osaan jo kohtuullisen hyvän puhua ja mulla on se usko näihin asioihin, mutta mä tiedän, että teillä ei varmastikaan ole sitä uskoa, jos te ette ole ikinä lukenut tällaisia asioita ääneen. Joten tämä myöskin kehittää teidän puhumistaitoa, ja puhumistaito on yksi tärkeimmistä taidoista, mitä voi kehittää. Ja puhu myös semmoisella äänensävyllä, että sä oikeasti uskot niihin. Se on tärkeää, koska jos sä et puhu semmoisella äänensävyllä, että sä uskot ittees, niin ei kukaan muukaan tuu uskoon suhu. Jos mä puhuisin semmoisella mikkihiiriäänellä jokaisessa videossa, niin ei kukaan kattoisi näitä. Rakastan sitä sun striimiä, jossa käsiteltiin sitä persoa, tykkäisin jatkossakin. No hyvä juttu. Meinaat siis Sebastian Tynkkystä vai Mika Bergbomia? Mut joo.
Ihan totta siis kyllä, jos puhuisi vaan mikkihiiri äänellä, niin ihmiset olisivat vähän, että mitä helvettiä täällä tapahtuu, ja ei ottaisi varmaan kovin vakavasti sitä, mitä puhutaan. Kyllä, tämä on ihan totta. Et joo, kyllä. Milloin jallistriimi? Eikö hallistriimi? Niin hallaha. Sitten Mika Perk. Okei, siitä kyse, joo. Hallahastelmit on jossain vaiheessa. Mä totesin, että mä oon krapulassa halunnut tänään sitä tehdä. Mä halusin just nimenomaan korkeita energiatasoja tänään sen takia. Mutta se on kyllä tulossa jossain vaiheessa käydä Hallaha klassikkovideot läpi. Joo. Totta myös, että puhumisessa tulee paremmaksi, mitä enemmän sitä tekee. Et voin senkin allekirjoittaa kyllä. Mutta siinä on myös sellaisia asioita, että jotkut ihmiset voi tosi paljon puhua erilaisissa tilanteissa, ne ei ikinä kehity kauheasti siinä puhumisessa. Ja siinä on se, että jos et sä nimenomaan keskity puhumaan hyvin ja olet tietoinen tietystä asioista ja mahdollisesti saamaan jotain vinkkejä puhumiseen, niin voi olla, että sä puhut paljon, mutta se ei kauhean erityiseksi muodostu tietyssä mielessä. Ja tervetuloa Lovak kokemaan korkeita energiatasoja. Eikä kukaan uskois muhu. Se luo sitä luottamusta. Joten ei ole olemassa ihmistä, joka vetäis kovempaa kuin mä. Mä saan joka päivä herätä jahtaan unelmia ja tehdä niistä totta. Mun ei tarvitse tehdä, mitä muut haluu mun tekevän. Mä saan tehdä niitä asioita, mitä mä haluun tehdä. Se tuo voimaa, vapautta, määrätietoisuutta, energiaa, päättäväisyyttä, uskoa ja röyhkeyttä. Mä sain juuri mun Facebook-mainosvlog valmiiksi ja se on ihan vitu hyvä. Mä oon terve ja mulla on kaikki tarvittava saavuttaakseni kaiken mitä mä haluun. On high status, laser focus, dedicated, over delivering, hard working, bad motherfucking beast. Ja kyllä vitussa. Siinä. Ja sen jälkeen, se ei siinä. Lopu vielä siinä. Ai, se ei lopu vielä. Sitten mennään lukeen taulukkoon. Lue Benjamin Franklin Virtues. Benjamin, tää... Luetaan taulukkoa sitten, joo. Ja kyllä tää aika kova. Over delivering, hard working, bad motherfucker. Ja muistakaa pitää sanoa sillä, että se uskoo. Over delivering, hard working, bad motherfucker. Noin. Kämpikset varmaan miettii, että tämä hakka on täällä. Motherfucking beast, kyllä. Mut mä tippu jotain jossain, mutta ei se mitään. Seison Capital, mun oma mentori, kertoi tästä systeemistä mulle, ja tää... Oho. Tää on niin... Kauhea virhe kyllä kinuksilta, mutta onneksi alkaa tervetuloa suurien virheiden maailmaan, ja tietämään, että mä oon hardcore matafaka beast. Sä ohjelmoit tällä itses menestykseen, tää on aivan järjettömän mahtava juttu. Sun pitää tietysti eka tietää ne sun arvot. Tässä on lista arvoista, jotka on mulle tärkeitä, jotka edustaa sitä ihmistä, mikä mä oon. Ja tää lista on auttanut mua muuttuun sellaiseksi ihmiseksi, koska joka aamu mä luen tän listan näistä asioista, niinku... Mitä 10 kertaa? Niistä tarkoittaa sitä, että jos 10 kertaa tarkoittaa, niin 10 kertaa aina isommat tavoitteet kuin mitä pystyy. Tää lukee Massive Action, Ready Fire Aim. Sä... Massive Action, Ready Fire Aim. Okei. Okay. Mä tiedän, että se tarkemmin tarkoittaa, mutta joo. Mä et välttämättä tiedä, mitä ne tarkoittaa, mutta mä tiedän tarkasti, mitä ne tarkoittaa mulle. Mulla on täällä alhaalla selitykset jokaiselle näille asialle. Mä tiedän, mitä ne tarkoittaa mulle, miten mun pitää olla, että mä saavutan se. Ja tähän lukemme Stop Poisoning Yourself. Nice. Nyt on kunnon straight edge SXE meno ja meininkiä. Lista. Mä sanoisin, että aloittelijan hyvä lista olisi joku 10 virtues ja arvoa, mut mulla mitä vielä sä enemmän. Haluat olla. Ja sit sä tosiaan luet nämä arvot joka aamu. Ja luet ne ääneen kanssa. Nice. Nyt mä en jaksa lukea enää ääneen näitä. Toki jos miettii, että kun se virtue eli hyvä, niin aristoteellinen hyvä kyllä olisi enemmänkin siis siitä, että toki voi olla muunlaisia hyveitä, mutta yleisesti, mä en tiedä, että se onko se muuta kuin aristoteellinen määritelmä hyvällä, mutta siis se aristoteellinen määritelmä on siis se, että jos sulla on vaikka sellainen asia kuin rohkeus adjektiivina,
niin sitten huono asia niin kuin siihen liittyen on vaikka siis se, että sä oot pelkuri. Eli sä et ole rohkea, vaan sä oot pelkuri. Mutta sitten jos on liikaa rohkeutta, tai siis niin kuin, jos on liian vähän rohkeutta, niin sä oot pelkuri. Jos on liikaa rohkeutta, niin silloin sä oot uhkarohkea, eli sä oot jonkunnäköinen Dudeson ja Steve-O-meininki, että sä tyyli läpällä vaan laitat sun elämäs uhan alle ja muuta. Niin sitten se keskitie siinä, että se ei ole pelkuruutta, eikä se ole uhkarohkeutta, se on siitä jotain keskeltä, joka on hyvä, niin se on hyvä. Että on se aristoteellinen hyvä meininki. Kyllä on olemassa aristoteellinen hyvä oppi. Ja joo. Mutta yleensä tämmöistä on hyveitä. Ja mä muistan, aristoteellinen kyllä oli myös jotain määriteltyjäkin hyveitä. Niin kuin tämmöisiä, mitä sä just määrittelit, jokaisella kansalaisella pitäisi olla. Että niitä oli sitten jotain tiettyä. Että joka johtaa siis hyvään moraaliin laajemminkin. Ja sitten just joku Martha Nussbaum on sitten tosi paljon omassa etiikan filosofiassaan vienyt niin kuin omille tasoilleen tätä hommaa, mutta se alkaa koska siitä, mitä mä vaan tiedän, että se on näin tehnyt. Mä en tiedä tarkemmin sen filosofian sisältöä, mutta lähinnä just, että se aristoteleen hyvä oppiakin on viety pidemmällä filosofiassa, eikä se ole niin kuin jäänyt vaan sinne ikään kuin jähmettynyt. Siitä vaan puhutaan, että siitä on niin kuin kerätty vähän pidemmällekin meneviä ajatuksia. Mä oon muutenkin tän aamurutiinin tehnyt tänä aamuna jo. Ja sitten kun sä oot aamulla lukenut nää, sitten sä oot tulostanut tän paperin, tän taulukon. Ja joka ilta sä käyt tän läpi uudestaan, luet nää arvot sitten. Ootko sä ollut Massive Action, mitä ikinä se tarkoittaa sulle, mikä ikinä sä ollut. Sitten X, jos sä oot ollut sitä, jos sä oot Ready, Fire, Aim, 10x Targets. Ja jos sä et oo saavuttanut sitä, sä et merkkaa siihen paskaakaan ja sitten sä kiinnität siihen entistä enemmän huomioon seuraavana päivänä. Tää ei oo miten Benjamin Franklin haluaisi tätä käytettävän, mutta tää on miten mä käytän tätä ja tää on aamurutiini mulle. Joten... Tää on periaatteessa se, että sä katsot joka päivä, että oot sä epäonnistunut jossain silleen... Ei välttämättä hyvää sun mielenterveydelle, sanotaan näin. Että, voisi ehkä tämmöisiä tavoitteita mahdollisesti olla, joo, tai pyrkimyksiä, mutta mä ehkä lähestyisin niitä sillä tavalla, että katso joka päivä, että epäonnistut sä niissä. Te voitte katsoa, miten Benjamin Franklin tätä suosittelee, ja sitten voitte verrata sitä mun tapaani. Ja valita itse paremman niistä. Mutta se, tää tosiaan luetaan nämä arvot nyt aamulla läpi. Ja sitten se ei vielä lopu siihenkään. Sitten tulee fyysisesti rankin osuus. Eli 15 minuuttia Elliot Hulsen bioenergetiksiä, joka siis on meditaation yksi muodoista. Mä suosittelen etsiä YouTubesta, löytyy satoja videoita, kun etsii vaan Elios Hulse Bioenergetics, mutta se ei todellakaan ole semmoista meditaatiojoogaamista kuin mitä te ajattelette. Se on aivan sekopäistä, mutta kattokaa videoita itse. Ja... joo, mä itse asiassa oon nähnyt tosta videota, se on aika Bioenergetics Meditation kuunnellinen, sillä olisi kova. Mä oon kyllä nähnyt, se on... taas uusi itsensä kehittää, kyllä. Tuossa löytyy myös sata liittymää videoita, että joo. Mutta siis se on semmoinen just, että siinä huudetaan ja tyyliin hengitellään tosi vahvasti ja kaikkea tämän tyyppisiä juttuja. Siinä tehdään erityisiä asioita. Siis mä oon aika varma, että on kyse samasta asiasta. Lol. Itse asiassa tämä video pitää käydä jossain vaiheessa, mutta ei tänään. Tämä mentaalinen lappu itsellä tuosta. Yo, yo, it's your bro, yo. And yo, I'm yo, driving yo. Through security and you're nervous. So the nervous is... And again, getting in the horse stance, bending the knees. This activates the inner elements of your animal, your primal animal. We'll go through the your whole body. Your primal animal, dude.
this is quite enlivening. You know? Just slapping. Just slapping. Slapping like a motherfucker. Big lymph nodes in here. Yeah, I like this. So you can go gentle or you can go heavy. The Bruce Lee had the iron fist. Kannattaa tosiaan hakata itseään. En tiedä, se voi laittaa joku toimintaan. Get under these lymph nodes. Ei tää kyllä mitään tekeistä meditaatioon kanssa kyllä. So when you say we're getting into the lymph nodes, no, what does that help? Does this help drain the lymph? Get it moving? Helps it mobilize. So mobilize. Stagnant body of water Pops. Turns into a cesspool. So mobilizing the interstitial fluid is really what... Juh, okay. Mut Eliot Halsella oli näistä huutamisjuttuja ja muita tällaisia kaiken näköisiä. En mä nyt usko, että tos mitään haittaa, mutta ehkä en mä tiedä. Kyllä mä voin uskoa, että toi herättää sun keho ihan vaan sen takia, kun sä hakkaat itteäsi ja liikutat itteäsi, niin totta kai se varmasti herättää sun keho jollakin tavalla aamulla. Kyllä mäkin verran viinapiimaa, mutta... hengityshommia ja muita, että en mä yhtään parempi näissä asioissa. Multakin löytää kunnan pöhinä juttuja, kun uuden näet sillä veskalmaa, mitä mä teen, että ei tässä mitään. Ottakaa käyttöön sitten, sieltä löytyy tarkat ohjeet, mä en ala tässä nyt suorittaa mun meditaatioa. Sitten kun mä oon sen meditoinnin tehnyt, bioenergetiksi suoritetty, mä pysäytän sen musiikin, Jason Capitalin playlistin ja aloitan grindaa. Joten siinä oli mun aamurutiini, 30 minuuttia. Nyt kyllä vähän silleen, että aloitan vaan grindaa, okei. Okay. Tämä sama kuin vastaaminen saunassa, niin joo, aika lailla joo. Ja mä haluan painottaa sitä, että se mitä mä oon, se mikä, minkälainen energia mulla on, se ei ole mitään luonnollista, se on tehty, se on saavutettu tekemällä näitä tiettyjä asioita, jotka mä tiedän, että antaa mulle sitä energiaa, antaa sen voima. Joten sä voit kanssa, sä pystyt saavuttamaan kaiken mitä sä haluat. Joten luo sun oma aamurutiini. Ja jos te haluatte nähdä videon, missä mä puhun mun iltarutiinista, mitä mä teen illalla, mitä mä suunnittelen mun seuraavan päivän. Jos te haluatte enemmän videot, missä mä demonstroin omalla esimerkillä, miten tää tehdään, niin jätä kommentti, tykkää videosta ja me nähdään ensi videossa. Okei, jätetään kommentti. Tykkää videosta. Lataa ilmainen 10 tapaa tehdä rahaa kirja. Tämä on kunnon pöhinä teksti. Aleksi Virtanen lopetti palkkatyöt keväällä 2019, koska hän oli ajanut itsensä burnouttiin tehden töitä, jotta hän saavuttaisi 5000 euron kuukausipalkan puhelinmyyjänä. Hän ajatteli, että kun hän ylittäisi 5000 euron rajan, hän voisi olla tyytyväinen. 2019 tammikuussa tämä 5000 euron raja kuukaudessa rikkoutui, mutta mitään ei muuttunut. Aleksin elämästä tuli entistä raskaampaa, koska nyt hänellä oli paineet ylittää 5000 euron raja joka kuukausi. Maaliskuussa 2019 kaikille tuli stoppi. Aleksi alkoi kärsimään paniikkikohtauksista puheluiden aikana ja tämä muutti kaiken. Aikaisemmin myyntitykin asemassa olleesta huippumyyjästä tuli koko yrityksen huonoin myyjä. Lopulta ongelmat kasvoivat entistä isommiksi, joten hänellä ei ollut enää muuta vaihtoehtoa kuin lopettaa työsuhde. Toukokuussa 2019 Aleksi kuulee Amazon-yrittäjyydestä. Sen mainostetaan antavan yrittäjälle vapauden sekä mahdollisuuden tehdä miljoonia dollareita kuukaudessa. Niinpä Aleksi osallistui kurssille ja perusti oman yrityksen. 6 kuukauden aikana Aleksi muutti 6000 euron alkusijoituksensa 15 000 dollarin kuukausimyynteihin. Nykyään Aleksi auttaa nuoria ja nälkäisiä ihmisiä toteuttamaan heidän unelmiaan. Hän haluaa antaa kaikille pääsyn tarvittaviin työkaluihin, jotta jokaisella kunnianhimoisella ihmisellä olisi mahdollisuus unelmaelämään. Aleksi asuu Espanjassa, mutta käy yhä Suomessa näkemässä perhettään sekä ystäviä. Paska puhetta, mutta uskon.